Vesi, ilma, mehtä, kuiva kangas, vetelä suo, rinne, vuori ja tasamua. Aukea tunturi, synkkä korpi, metästys ja kalastus ja mitä kaikkia näitä nyt onkaan. Yhtä kaikki, ne ovat sitä samaa luontoa mitä myökin. Ja sen takia meidän on niitä muistettava kunnioittaa, kun myö niihin äärelle asetuttaa. Sillä ilman niitä ei olisi meitä. Ja sitä paitsi niillä on tarinansa kerrottavana. Semmoset tarinat, jotka kuuluu kun malttaa olla ite vaiti. Tervetuloa Erätaika 2024 messuille Kuopion Sorsasalloon huhtikuun 26-28. päivä. Minäkin meinasin kävästä.